Sitten nopea midi, otetaan sillä mulla on ainakin instasavupaikkani. Mennään se nopea midi-taku. Voi valottaa No teitä let's siihen, go. kun uskotte siihen. Ei vaikuta teihin. Yhdessä voimme tehdä tämän. Sanoin vaimolle samaa silloin, kun me ensimmäistä lasta tehtiin. Vap. Tää on hyvä, kun nää tietää kaikki meidän taktiikasta. Donitsi 1. CTS näkyy. Sori, mä vähän myin sua. Kuka otti S? Vähän ei siis. Kuka otti S?